Blade tulee eteenpäin. Olis täyttänyt vähän svenskaa siitä. No. Jos kun katsoo miten maagiset kädet toimii. Näytetään näille pojille. Tässä on sellainen juttu näille pojille tiedä, että Tammikin vetää. Hyvä Hans. Ei mitään, hei tota... Hyvä peli on, me tullaan tonne sitten. Jes. Pojat alkoi jännittää, kun ne näki nyt Leijonan legendaa. Nyt se on ohi kohta. Se kuuluu tähän show, kuuluu pian. Niin. Niin. Ja toi on nyt sä näet, Niin sä näet sen, kun sillä ei oo mitään pelisysteemiä, kun se menee. Laita isolta ylös. Mulla on ihan suunnitelma, että tänne sosiaalipallo vai ei? Mun mielestä on pelipallo. Joo, pelipallo. Tuukka Penttilä. No. Päijät-Hämeen ensimmäinen talviklassikko. Millä mietteillä? No ei, kiva lähteä pelaamaan. Vähän erilaiset olosuhteet kuin normaali. Aika rapsakka keli ja... Tää on hyvässä kunnossa. Eiköhän tästä ihan hauskaa. Kilo on aika kova. Tämä tiedoksi veli Anterolla ja kaikilla myöskin täällä. Hyvä! Tänään pitää olla ääntä enemmän kuin pelikanssin peleissä. Se ei tosi paljon kyllä vaadi. Otetaan sota sitten kolmekin. Montako kertaa olet ollut esimerkiksi ulkoilla tapahtumassa kierrossa? Mä voin sen verran valoittaa täällä arvon yleisölle. 5 asiassa. Siellä on yksi Vertarantan kehittää. Sille kyllä on ladattu aika paljon niskaan jo. Et niin paljon on suu paukkunut tuolla MTV3 studion takahuoneessa, että nyt pitäisi ruveta näyttää sitten. Ja nyt nimittäin tulee sitten ihan korkeelta. Me ollaan molemmat tullut tänne ihan sitä varten. Niin Mertaranta, fiiliksi tänne peli. Erittäin hyvä, tänään mennään. Hyvä yleisö, viileen 14. Toisessa hommassa tulee kylmä toisessa. Ja sitten hyvä yleisö, saa taputtaa vaikka koko ajan. Valkeakoski kiekkohoma kentällä, täältä tulee pelijoukkue HC Giants. Maalivahdit 35, Miika Juonen ja 47, Anssi Mäki-Repo. Kenttäpelaajat 3, Patrik Ruponen, 8, Lassi Koskinen, 9, Joonatan Juuri, 10, Marko Jantunen, 11, Sako Laitinen. Already
mikä sinä tuot tähän. Ensinnäkin coach Mäkitalolle kova tunnustus. Tuon paremmin joukko, että voi valmistaa 3-0. Vastustaja on no chance. Ja sit... Giants-välille tuoda tämmönen peli tänne. Omista paikoista teini rupeaa koliseen omissa ja kyllä tuota KM:llä oli kuitenkin 5-3 YV:tä ja oli mahdollisuus tulla peliin mukaan ja rostittiin sitten kiekko ympäriinsä ja tietenkin saajat sille siitä ja blokkas kiekkoja ja maalivahti Juvonen oli kuumana siinä tilanteessa ja peli kuitenkin pikkuhiljaa kääntyi ja tähän mikä äsken oli Veli Vertalana haastattelun Saku Laitinen jäi heti silmään tämmösen kokeneen koulutin silmään erittäin hyvää tuota puolustuspelaamista silloin kun veljet oli vajalla. Vertaralta koittaa kysymyksiä silmiöillä vaan oli aika lähellä läpialueita. Umminen kehuu sun, sanotaan näin, että myöhemmällä iällä tulleita käsiä. Pitääkö paikkaa, että pienenä ollaan oltu vähän peruspakin elkeen? No en tiedä, kyllä mä olin hyökkääjä. Hyökkääjä vielä silloin. Kyllä mulla noin kädet on aina ollut ihan hyvät. En tota en kyllä allekirjoita itse. Ehkä se on joku rauhallisuus tai joku muu. Vauhti on hidastunut sen verran, että se näyttää paremmin. Marko Jantunen. Valkeakosken pojista, niin yksi kaveri kyllä nousi mun mieleen oikein rautatenttiin. Ja numerolla 21 Eero Salmela, Jytäkkä. Jytäkkä.
Sinäkään mahtuu.